kuuma. Oli. Ei jaksa enää mitään. Hyvää päivää. Tervetuloa tutustumaan Lappeenrannan skeittiparkkeihin. Nyt ollaan Huhtiniemen uudella parkilla. Täällä on Lappeenrannan 40 plus skeittareiden vuosittainen kokoontumisajo käynnissä, eli LPR Skate and Die Get Together 2021. Mitäs Jukka, montas vuotta sä oot skeitannut? Mä oon 88 aloittanut ja sit skeittasin johonkin 19-vuotiaaksi lopetin ja sit aloitin 40 joku vähän alle 40 uudestaan, mikä ei ole järkevä ratkaisu. En suosittele kenellekään ikämielellä skeittauksen uudelleen aloittamista. Paikat paukkuu paskaksi. Minä vuonna meni ensimmäisen kerran flippi? Nyt on paha. Oisko ollut joku, mitähän valehtis, 91. Mutta eilen käveltiin, siis mä en enää asu täällä Lappeenrannassa, eilen käveltiin tuosta Huhtarin vanhoja katuja, niin sit siellä oli, onko se nyt Tammitie, niin siinä muistaa, että tässä opin flipin. Menikö se semmoisella ihan kalalaudalla vai normaalilla skeittilaudalla? Se meni varmaan jollain Tony Hawkin Mini Pro-modeli, joku se on tosi niinku kämänen. Oliko dekit silloin tosi kapeita? Ei, kun aluksi ne oli leveitä, sitten ne rupesi menemään tosi kapeiksi. Ja sitten renkaat oli sellaisia, siinä vaiheessa kun mä lopetin, niin se oli sellaisia niinku biljardipallon kokoisia rimpuloita. Sitten se muuttui vähän tyhmäksi skeittämään. Pressureflippiä ja tällaista näin, ja sitten loppui into. Mites nämä Lappeenrannan skedeskene silloin, kun aloitit, millaista täällä oli skeittaa? No aika röpelöä varmaan. Ei ollut mitään, parkkeja, ei ollut, kaikki oli ihan niinku perustriittiskeittaamista oikeilla spoteilla. Paskoja paikkoja täällä. Nyt kun käyn kattoon, niin miettii, että täälläks me ollaan oikeesti skeitattu, kun on ollut niin siis surkeat paikkoja. Mutta nyt vihdoinkin, 30 vuotta ollaan niin kuin meidän ikäpuolikin taistellut ton parkin puolesta. Ja nyt se on, niin kuin, sit kun me ollaan 40, niin sit se saatiin tänne. Et silleen, että kiitos vaan Lappeenrannalle. Mitä kävi? Aki vittu kiilas. Onko selkeä? On se vähän musta. Varmaan kuuluu asiaan. Ei kuvan vai? Mitäs jätkä kerkesi skeittaa hetkeä äsken? Miltä tuntui skeittaa? Ootko tyytyväinen tähän parkkiin? No, kyllä mä siis, no tietenkin ainahan voisi parantaa. Et on tossa jotain sellaisia, niin kuin, mitä olisi kaivannut ehkä lisää. Että sellainen niin vanhalle papalle joku sellainen, mikä sellainen niin kuin pieni striittipätkä tuolla, joku ledke ja sellaista, joku kunnon manuaaliboksi, mitä niin kuin tällainen hidasjalkainen vanha mies jaksaa skeittaa. Mutta kyllä tämä on ihan kiva. Mites jos pitäisi joku lempiobstaakkeli valita täältä parkista, niin mikä olisi semmoinen mieleinen? No kyllä mä tykkään tosta ditsistä ja sitten mä noita ledkejä jaksan skeittää. En mä hirveästi noita, ei ollut silloin kun ollut junnu, kun ei ollut kaari, ei oppinut, on joutunut kaikki kaarijutut opettelemaan 40-vuotiaana ja pelottaa ihan vitusti. Mutta eikö monella ole tullut silleen, että vanhemmalla iällä vasta alkaa tutustua noihin kaariin ja laittaa suojat päälle ja menee pumppailemaan minirampiin ja puuliin? Eikö sulla ole tullut mitään tällaista? Siis mä oon sen verran harjoitellut vaan, että mä pystyn niinku näissä parkeissa pyöriin, mutta ei enää niinku aivot taivu. Kyllä mä sanoisin silleen, että vanhemmalla iällä silleen minirampissa voi aika nopeastikin oppia paljon uusia temppuja. Okei. Ei ole tapahtunut mulla. Kun löytäisi jostain saa se hyvän, missä uskaltaisi niinku treenaa, niin se olisi jes. Mm-hmm.
Mitä kävi? Kaaduin trukin päälle perusedellä. Törmäsin tänään täällä Huhtarin skeittipuistosta Jussi Ventoon, kuka on Lappeenrannan skeittauksen pioneereja. Montas vuotta Jussi sä oot skeitannut? 34 vuotta, about. Mistä tää kaikki lähti, että miten sä tutustuit skeittaukseen? Isän työkaverin tyttärellä oli sellainen huoltoasemalla auto ja sitten oltiin siellä kylässä ja sitten, että mitäs helvettiä. Ja sitten toki olin nähnyt ne elokuvat, mistä aina kaikki mainitsee, eli tämän Poliisiopiston ja Palu tulevaisuuteen elokuva. Ja naapurilla oli sellainen venäläinen lauta ja sitten siellä oli vielä sellainen ihan pieni niin kuin puuli, missä ne pystyi skeittaamaan, mutta silleen tajusin kuitenkin sen idean. Niin kuin, se oli sellainen venäläinen niin kuin muovilauta, siinä luki jotain sport venäjäksi. Ne oli niinku ekat tällaiset tatsit. Mitäs mieltä sä oot tästä uudesta Huhtarin skeittipuistosta? No nyt eka kertaa onhan se hieno, vähän loivat noin. Ikämiehille pitäisi olla isommat heitot, koska Olli ei tietenkään enää nouse silleen kuin ysärillä, mutta hienoa tietenkin, että loppujen lopuksi tänne saatiin tällainen. Että hyvältä näyttää. Toivottavasti nyt jengi rupeaa skeittaa. Saadaan halli myös tänne. Mikä on sun lempi obstaakkeli täällä? No tykkään, tosta olisi kiva hyppi yli tosta systeemistä, just toi kumpari, mutta ehkä ensi kesän sitten, kun on nilkat ja polvet ja kaikki kondiksessa, niin sitten. Jätkähän veti siitä äsken Ollia ja lähti aika hyvin. Ei se nyt hyvin lähtenyt, mutta myös söin paskaa ihan perus Olliessa, että se on sen verran hyvä tatsi tällä hetkellä. Mites onks jätkällä jotain esikuvia ollut, kun aloitit skeittaamaan, tai ketä sä katoit? No eka oli se Palutulevaisuuteen Martin McFly, sitten nähtiin Poveli, Public Domain ja Streets on Fire. Ja ehkä tietenkin se Natas palopostishow ja sitten kun tuli tää Blindin Video Days, niin Jason Lee tyyli teki vaikutuksen. Ja Ray Barbie pitää mainita. Onko tullut enemmän seurattua niinku striittiskeittausta vai puuliskeittausta? Striittiä, siis Lappeenrannassa ei ollut ikinä mitään ramppeja, verttejä, mitään tällaisia puuleja, niin sitä striittiä sitä tuli jankattua. No nykyään katon kyllä silleen niin sairaita ne puulihommat, että se on vaan niinku siistin näköistä. Jätkällähän oli pitkä juttu tässä uudessa hangupissa. Haluaisitko kertoa, että miten sä päädyit tähän nosepickiin, mistä tää iso kuva on? Siis Eero sanoi vaan, että lähdetään skeittaamaan yhtä spottia. Sitten mentiin sinne paikan päälle, että eihän tätä nyt pystyä skeittaamaan. Sitten oli vielä kovat renkaat. Se oli se vauhdinotto, sellainen vinomäki, ihan älytön. Sitten se nosepicki nyt tuntui ainoa, mitä se nyt ehkä pystyy tekemään. Sitten se nyt sitten hirveän rypemisen jälkeen meni. Hyvä fiilis tuli. Joka paikka veressä ja paitarikki, housutrikki. Se oli viime kesän hauskin sessio kyllä. Tuon pätkän voikin käydä katsoa uudesta Suisi-leffasta. Mikä oli vaikein tossa tempussa? No se vauhdinotto ylivoimasta. Ei siinä tempussa ole mitään vaikeaa. Vauhdinotto ja sitten selvii hengissä sen alastolla. Sitten tässä haastattelussa on semmoinen kuva, missä jätkä hyppää tuolta vesitornista Ollien alas. Haluatko kertoa, että miten tähän tilanteeseen päädyttiin? No se oli viime vuonna tämä sama skate and die-tapahtuma. Siis Lappeenrannassa on tollainen Myllysaaren hyppytorni ja sitten siellä on betoni siellä päällä, niin lapsesta asti on sitä kelannut ja sitten kävin kattoo sille ihan dekin kanssa ja sitten kelasin, että sitten kun se tapahtuma, että siellä se nyt pitää tehdä jos koska. Kuumottiks yhtään, että dekki tulee vaikka säkeillä ilmassa? Siis totta kai, ja siis tosiaikaisessa vaiheessa kelasin silleen, että pidän sen niin kuin mahdollisimman pitkään ja sitten vasta, mutta kyllä se aika-aikaisessa vaiheessa tuli työnnettyä pois. Mutta siis mietin kyllä, että vittu, että siinä käy hankalasti, jos se tulee. Ei siinä, kiitos haastattelusta, Jussi. Ei mitään, kiitti. Huhtiniemen parkin jälkeen käytiin uimassa, sit syötiin vety, eli perinteinen eteläkarjalainen herkku, ja nyt ollaan keskustassa Paasikiven puiston pikkuparkissa, jossa erikoisuutena 4,20 pitkä putki. Onko sulla muuten mitään hajua, että miksi se voisi olla 4,20 pitkä? Mitäs mieltä tästä parkista näin nopeiden skeittauden perusteella? Kyllä tykkään, kun tää on tällainen vanhan miehen pienet kaaret ja pikku letke ja matalaa putkea. Mä en tiennyt toista, toi ei ollut alkuperäinen kuvaussuunnitelma. Mitäs jos pitäisi antaa jonkinlainen kouluarvosana tälle parkille, niin mikä numero lähtisi?
mä en ole silleen niin kuin, varmaan, jos on niin kuin sun tasoinen skeittaa, niin eri arvosanat, mutta kyllä mä annan tälle niin kuin, tässä niin kuin 40-vuotiaalle veteraaniskeittarille. Mä tykkään tästä tosi paljon. Anna saa niin 8,5-9 miikka. Kiitos Jukka haastattelusta ja oli hyvät sessarit tänään. Ja kyllä, 32 astetta kuumaa. Erittäin kuuma päivä. Fiiliksissä, että jotain matskua saatiin kyllä. Kiitos, että katsoit tämän videon ja muista ihmeessä tilata tämä kanava. Lisää videoita on tulossa eri skeittipuistoilta. Ja heitä ihmeessä kommentti, että mistä skeittipuistosta tehdään seuraava video. Aika monta skeittipuistoa on vielä Suomessa jäljellä, mutta tarkoituksena olisi käydä kaikki läpi.